toiselle portaalille mennä vetää tot Epin Barigouriin. Joo, Ebi. Miten sillä että teidän ääni kuuluu siinä? Häh? Mitä? Miten sillä että teidän ääni kuuluu siinä? No, mä päällä vetäkään. Ei se osaa. No Hilläkin, no... Mä voin lähteä tähän mun hiekkiin Hille YouTubesta. Hei, millä sä kuvaat edes? Opskiliin. Kuka? Opsinkaan. Opsinkaa. Niin Opskiliin. Mä tapoin tää. Kuvaatte siis Opsilla vai OBS:llä? OBS. Tää yksi sai dinner. Varas. Mäkin kuvaan Opsilla. Opsilla. Se on niin paras. Mä voisin Oli kohta tuominen hypätä vaikka- vaikka matsia pelata Tiantti ja itse. dinnerbone, nois. Se mun Miten pitäisi se ottaa se tilanne? videokirendaus. Mä tapoin taas jonkun. Tää yksi on saanut 2 dianttia ton yhdellä saarella. Voiko joku tulla vammaiseen vasuriin? Mä voin tulla kohta, mikä haluaa vetää tätä parkouria. Mä inhoan tätä parkouria. Tää on liian vaikea mulle. Joo, missä sä oot, Boksi? Missä on vammainen vasuri? No kun ei tää toimi, täällä on blocklagi, tää on perseestä. Älä! Hei, pistä perästä, mä oon tän koko parkourin päällä. Älä huija. Tuu vaikka kattoo. Mä oon ihan tän pallon päällä. Miten sä sinne menit? Häksi päällä. Täs hubis pystyy blocklitsaa meinaa. No mä vedän se ihan legitisti. Mä en pysty bloglitsaa. Mä vedän se legitisti. Kattokas kun mä vedän sitä legitisti. Haista siinä kuule Ganjaman. Mä en tiedä, miten sä pääset tää hypyyn? Mä kuuntelee Ganjaman. Mä jo pistää se videolla. This is the story about the one called Ganjaman. What a story about the big Azkaban. Then I wake up, Kuka tulee nyt vammaiseen vasuriin? Hei, tulpaki. Kaikki tulee nyt vammaiseen vasuriin hyppää samaan aikaan, mä aloitan kuvaa. Ota! Säkin aloitat kuvaa. Joo. En mä jaksa kuvaa. Äänä! Hei, onks kaikki täällä? Nyt! Äänä! Nyt! Heti paikalla. Vähän lakis kaivaa. Meillä on kaikki vierekkäin. Kaikki on boolissa. Mun vieressä on... Vähän lakis Moi, kaivaa. vieressä. Mun vieressä on kukkeli ja sit tuolla on toi yksi. Tantti tässä nyt tulee. Tan taran taran tan. Vähän lakivarssia Jonneenkaan. Lakivarssia Jonneenkaan osa 1. Hei Boksi. Älä nyt viitti. No vähän nyt jos kiusaa. Joi, nyt tulee turpaa! Tuonne nousi! Ei mitään sokeritoukkia tänne näin, eiku mitä nää on. Mä sain silverfishejä hälyttämässä. Kui ei. Se on hyvä. Ei ääniä kannatakaan kuunnella. Älä. Mä sain 100 leveliä. Hei kukkeli, miten sä tänne tuut? Otakka nää mun nää. Osin kerran hakee no kirsikka. Ei olla tiimiset. Ollaan tiimi. Vois mennä ite kiva kirsikkaa. Mä menen ainakin kirsikkaan. Siellä on chesti. Kirsikko perse. Mä saan oiron leksit. Älä nyt! Mitä vittua sä teet kukkeli? No, sä haluaisit, että me olla tiimi. Mä heitin sua yhdellä kananmunalla ja sit sä tapat mut. Hei, meidän ääni Mä kuuluu. melkein tippuin. Ääni kuuluu nyt, hei. Mä laitoin sen. On keskellä. Ai paska. Et Mä sillä sain kuin jo meni. tämmösiä 3. Niin se. Ei tuolla joku. Tuolla joku Jonne. Se on minä. Oh, sinä. Kuvaan tota yhtä Tää tulee. Jonne tuotteen takana. Mä povaan sitä koko ajan täällä. No, Tuolla on joku imppu. tapoin. Imppu! Tapoin mä sut! Joo. Okei, Hyvä, vasta. Ai kuoli. ei, voi vittu sun kanssa. Mun pistettä 27 ja voitot 1 ja tapot Hyvä, 14. että kuolit. Ja K kautta D. Pelejä pelattukaan. Mä oon keskellä. Mä oon pelannut pelejä 9 ja toppanut 7 ja voittanut 1 maksi. Tehdään mulle siihen alkuun tai tohon sen
että mä pääsen hyppää sitten. Tää minä Hei, älä herätä mua unesta. Onks sulla mulle noit... Piikkareit. What? Se kaatuu. Mikä kaatuu? Ei Se mulla. kaatuu. Mikä kaatuu? Ojopoju voitti pelin baali. No mulla kaatu. Mulla tuli chattiin ilmoitus. The server you were previously on went down. You have been connected to the lobby. No yksi vitu hailee. Mulle semmonen pas gameplay. Tänään hei hei. Mä kuvaan vielä. No niin, tulkaa nyt tänne vammaiseen vasuriin, satana vammaiset vasuriksi. Boksikin se tuolla vaan kattelee alaspäin ja mietis, ei ylöspäin ja mietiskeli, että mitä hän nyt teki. Ei täällä, ei boksi tule nyt. No vittu. Nyt. Ette muuten mene vielä. Mentiin jo. Homoja. Tää on lahduttanut jälleen. 2 mahtuu jälleen. 1 Ei mahtuu kukka, jälleen. kukko, nyt sä varmaan kuolit, jos sä vielä aloitat. Kukkeli, älä taas aloita. Joku on kuullut. Kuka kuuntelee kääninjämää niin? Minä. Mä kuvaankin. Voi, kattokaa minkä mä Ootte sain. pelissä joo. Joo. Joo, kato Fuck, minkä nyt mä sain. mä voinut tulla. Possua. Kato minkä mä sain. Kun saa Eiron bootsit. Tää mun ei tottele oikein. Mitä olla se karrattipossu kädessä? Mulla onkin se kädessä. No se 100 leveli taas. Mitä seuraa mua? Onko tuo keskellä? No mä käyn hakee jätskin tässä välissä, niin sanokaa sit kun tuutte niinku peliin. Tai ette mene, otatte mua. Tuutte vasuriin. Vammainen vasuri! Vammainen nopea! Ups, vitsi! Sori mojo! Anna heti mun hetkelet. Mulla on tommonen. Joo, noin. Mä sain niitä 2. Ai saakeli! Ai vi! Mä kuolen kohta, älä hakkaa niitä blokkeja. Timantti! Älä hakkaa nyt, helvetti! Mitä sä teet? Laitakaa mullakin nyt jotain kamaa. Okei, ota kukkeli. Mulla on sulle tommonen. Mulla on sulle tommonen vaan. Mä sain jollekin aerohousut. Mä hain jo. Hei, anna se aerot tästä. Tässä on aerohousut. Okei, mulla ei oo Olisiko jollain yhtä timanttia? Ei. Jos on kellään bovi, mulla on 34 arrovia. Minä tapaan. IP-deskistä ja musiikkidestiin ja kaikki ne. Hei se musiikki on sitten Gärjämän! No totta kai ne tietää, jos mä laitan deskille. Mutta no niin, kukkelirektaa. Antaa kukkelirektaa. Ei mua! Oh! Me ollaan 300 jäljellä. Kuki, tiivata tuota vastaan. Hei! Ei nyt noboilla! No ei noboilla. Älä nyt noboille! Ai helvetti! Ne alas. Oi vittu homo! No, Mitä homoja noi? Pikku semboksi. Kauheita homoja Siimo. Siimo! Niin. Eikö sä oo Tiimo? jo, anna Jonne. Kauheita noboja. Mä syön tän mun dad. Joo, mutta anna mitä pelimieltä, muistakaa tykätä. Haista paskana. Mikä? Muutama ulsupa toi Teotsi Gamer. Jätetään nyt siis hatevideon. Mä tein sit susta hatevideo. Monta tilaa jää sulla? Entä sulla? Monta sulla? Hän sai 2. Mulla on 3-4. Entäs mä sanon? No jolla on kai 4 vai 5. Ei oo. No paljon. 6. Oi oi. Mutta minulla on... Mari mulla ees on. Etsitään tarkka luku.
Joo, mutta me videot jälkeen. YouTubeen tosta